Ahora es izquierda. Sitten peltorit ja tuo. Joo, mulla on päällä. Niin. Voin mua sen lakki on päällä. Tässä on myös käden. Se on toi äijä just. Joo, olen ampunut. Mä oon siinä rakoilla. Mä nyt kestää vasemmin. Tuo siitä kummaa. Tässä näkyy, että tässä käy niitä saisi. Tää menis sen sisälle, missä se on? Tuo mulla on tuossa tää armoli. Jaa, no mie tuu. Missä se? No, tänne keskelle päin. Sinne päin. Minä missä on se, se on vittu just tuo yläikkunan vittu melkein eessä siellä, oot tuolla oikealla. Se on se valakonen tuolla, se valakonen tasanne. No. Kyllä. Mihin meni? Mihin meni? Me on tässä tiellä. Tien. Mä pääsin tielle jo. Vittu! No. Meillä pitää olla niissä aina tämmöistä granuja. Missä ne on nyt? Mä olen sen valokosen paskan takana, niin on ihan siinä sen toisella. Se on ne.
päivä siihen. Ja vitun kahden on niin se toinen. Sulla ei ollut semmonen maski juttu päässä ihan. Ei. Eikä kai tommonen suoja, missä on maski. Joo, eikä tuossa se ole. No, plänttäänpä tämän tuon yhden äijän tuota niin tavaran. Nyt joutuu juoksee emertomille asti. Hän sanoo, että ahnella on paskana loppu, mutta katsotaan. Pooti omaa tarvoitteen.
Kyllä se kestää vähän enemmän. Sataa mikrofoni. Onko se pistolla sen töissä? Joo. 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 Kuusi O, kuusi Q, kuusi I, kuusi A.